Rami Kettunen lähti matkalle. Rami Kettunen lähti paskalle. Hei! No niin, hyvä. Oli, mutta tehdään tästä ihan pitkä. Tämä on meidän alku, tai siis tämä on minun kanavani alku. Rami Kettusen alku. Rami Kettusen paskaili, mitä helvettiä? Jatketaan Rami Kettusen laulua. Rami Kettunen. No niin, hei, nyt tehdään tätä videota ihan. Tehdään joku... Tällä YouTube. Missä onks meillä koskaan kettua? No Hei, mä tiedän. Rami Kettunen. Moro taas kaikille, se on Mikki täällä Paavo. Me jatketaan taas meidän idioottimaisia videoita. Siis ei me oo tehty vielä yhtään. Eikö? Eikö me tehdä... Ai, eikö se ollut trailerissa meidän yksi? No niin. No näin jatketaan. Selvä. Rami Kettunen. Rami Paskanen lähti paskalle. Muistatko kesälassikuna? Muistatko kun se tiputtaa kameran? Ui saatana. Näitä se ilmettää. En mä ostaa sitä. Selvä. Me mennään nyt johonkin vitun paikkaan menemään. Mä unohdin Oho. Okei, mä leikkaan ton kirosanan tosta pois, mä en saa kirolla. Ei poltaa minua tässä!